tullien alennukset ja investointisuoja ja niin edelleen, niin tuo talous kasvoi jopa 0,5% lisää, mutta kun niitä katsoo niitä ennusteita tarkemmin, niin ne on itse asiassa paljon vähäisempiä, että puhutaan pikemminkin haastaan ja oikeita. Niin, otetaan pari esimerkkiä. Tämä siis tuntuu, että tämä olisi jotenkin ehkä demokratialle hankala kysymys, esimerkiksi juuri tupakka. Oikeuteen. Ja meillä on paljon esimerkkejä siitä, että bilateraalista sopimuksessa on vastaavia pykäliä tai investointisuojapykälä, niin että kansainvälisen politiikan professori Heikki Patomäki Hei Keltaselle. yliopistosta sekä Auts, älä en mä koske sun pentuihin. Juu, en koske. Sä oot kyllä niin huolehtiva äiti, voi hyvä. Simo Karistien vapaakauppasopimuksesta on uutisoitu pääosin myönteisellä tavalla. Yksi on siellä nurin niskoilla. Sopimuksesta odottaa. no, kysymyksessä on neuvottelut Tulleista pyritään luopumaan. Arvioita on esitetty, että sitten Kanadan puolelta oli herkkinä tuotteena maitotuotteet. Ja näissä on yleensä sitten siirtymäaikoja sen osalta, että miten nopeasti siirrytään tulittomaan tilaan. Tässä on kuitenkin se yleiskuva, miten näitä tullien alennukset ja investointisuoja ja niin edelleen, niin tuo talous kasvoi jopa 0,5% lisää, mutta kun niitä katsoo niitä ennusteita tarkemmin, niin ne on itse asiassa paljon vähäisempiä, että puhutaan pikemminkin